Siis tuo oli niin ihanaa äsken tällä. Nimenomaan kun Jari Heinänieminen soitti tuota kitaraa, mä oon ihan myyty. Nyt lähdetään kuulkaa rouhimaan vähän eri stylella sitten, että tämä kertoo, tämä oma biisi, tämä kertoo siitä, kun tuota, niin yleensä hänen blues-biisit oli niin, että ukot ryppää ja rälläisesti itkee, että pääsisikö sinne kotiin vai eikö. Niin tässä on toisinpäin, että se, sit se nainen on ollut vähän huonolla teille ja siellä itkiskelee, josko hänet otettaisi. Kaivetaanpas esiin täältä. Yes. Te opitte tämän riffin tänään. Varmasti. Show me.